Meidän baarilta on nyt sitten suunniteltu. Eka me vedetään pohjat tuossa mun Kalevankadun kaksiossa. Me ollaan haettu briisereitä, 2 kumppaa ja sitten pieni väkevä, että saadaan muutama shotti, ei liikaa. Ja sitten vähän jotain pientä purtavaa, mutta ei mitään raskasta. Niin, että nousee sitten hyvin päähän. Joo. Mä ajateltiin, että toi itse humaltuminen tapahtuisi viimeistään 21.30-22 ja sit baariin lähdettäisiin siinä 22.30 ja taksilla menee noin 20 minuuttia sitten, kun me siirrytään siihen haluamme ravitsemusliikkeeseen. Onko se vähän liian aikaisin? Voidaan lähteä myös kello 23.00. Ja nimet on listassa. Joo, mä oon ollut yhteydessä kaikkiin meidän lemmipaikkoihin. Mulla on täällä Tivoli, Tiikeri ja Namu. Entäs Apollo? Apollo on myös hoidettu. On yksi pieni ongelma. En mä tiedä, ei se välttämättä ongelma, mutta mä haluan tuoda sun tietoisuuteen tämmönen asia, että sä oot varmaan huomannut, että baareissa ei nykyään ole niin paljon miehiä kuin ennen on ollut, että viime viikonloppuna mä otin ihan laskin päitä sillä tavalla, että siellä on yksi mies niin kuin 4 naista kohden. Tää ilmeisesti johtuu tällaisesta uudesta älypuhelimen deitti-applikaatiosta nimeltään Tinder. Mikä Tinder? No, täällä Tinderissä on niinku miehistä kuvia ja sit sä selaat niitä silleen tälleen. Ja sitten siellä on X ja siellä on sydän. Ja jos on joku semmoinen, että sä et tykkää joku, niin sä laitat sen X ja sit sä näet sitä siinä sun Tinderissä, niinku blokkaat sen. Ja sit jos joku söpö, niin sit se on sydän. Ja sit se, niinku, se on silleen, että vau, tykkään tosta. Ja jos se tykkää susta kans, niin teistä tulee Tinder-matchi. Ja sitten voitte ruveta niin viestittelemään kahdestaan sopivat kuin deitit tai jotain. Sieltä löytyy helposti niin kuin ihan yhdenillä juttuja ja... Näytä! No, tässä on nyt mun Tinderi. Tää on ihan hirveen karvana. Laita äksää tälle. Mitä? Laita äksää sille! Kuka teistä on tiennyt tästä ensin? No. Sakku, ole hyvä ja poistu hetkeksi. Tinder. Jumalauta, Tinder! Mä en oo koskaan kuullut mitään noin kuvottavaa. Mitä helvettiä toi tommonen on? Et seksiä saa pelkästään napin painalluksella jonkun puhelimen applikaation kautta. Mitä varten? Me enää mennään yökerhoihin nännit nöpöttäen pyörimään. Ja mitä helvettiin varten mä oon ottanut nää silikoonit, jos ei siellä ole miehiä, jotka tarjoaa juomaan. Vastaa, saatana! En mä tiedä. Mä en hyväksy tuollaista. Mitä helvettiä tapahtuu suomalaiselle korkeatasoiselle ravintolakulttuurille? Kuka meidän juomat maksaa tästä lähtien, kun me mennään baariin? Tai kuka meidät kantaa taksiin? Kun me ollaan 9 promille humalassa eikä meidän omat jalat enää kanna. Jos ne kaikki miehet on siellä himassa näpläämässä jotain älypuhelimia. Mihin tää maailma on menossa? Mä luulin, että meillä on tulossa tänään hauska ilta. Vedetään vähän pohjia ja lähdetään baariin pitää vähän hauskaa ja etsiä jotain panoja. Mikä helvetin takia me oltais enää missään Namun terassilla tähän aikaan vuodesta? Helvetti, talvi tekee jo tuloansa ja väliliha jäätyy siellä paskalla terassilla. Mitä helvettiä me siellä enää kilpaillaan kuin Sapina Särkä ja Sara Siepin kanssa siitä, että kuka pääsee paneen viimeistä miestä valomerkin jälkeen? Joka sekin on kuitenkin joku kusinen Sami Lepistö, jota kaikki on pannu! Mitä helvettiä me enää tehdään missään Namussa, jos munaa saa nykyään napin painalluksella kännykästä? Tästä vaan kuule. Otetaan kännykkä käteen, sydän tolleen, sydän tolleen, sydän tolleen ja laitetaan vähän sydän tolleen. Mä et onkin muna kelpais. Tätä tuli eka mätsi. Aika kuuma. It rupee tulee ihan, kun sä painat, niin tulee ihan... Mulla on ihan friendillä, niin silloin jotain 260 mätsiä. 260 mätsiä? Oh. Käy hakemaan mun puhelin, niin tehdään mulle tää.